Moi ja tervetuloa tänne Marek Soundin testistudioon. Tänään ollaan asentamassa vähän uppokaiuttimia ja kertomassa vähän mitä uppokaiuttimien asentaminen vaatii, mitä työkaluja se vaatii, mitä se vaatii itse kohteelta ja minkälaisia erilaiset uppokaiuttimet on. Uppokaiuttimen asennuksessa kannattaa ottaa huomioon seuraavat asiat. Sijoitus ja sijoittelu, asennussyvyys, kaiuttimen kotelointi ja akustiikka, johdotus, asennusaukko ja rakenne, kosteus ja pölysuojaus, kiinnitys ja viimeistely. Asennusaukko ja rakenne. Mittaa ja leikkaa asennusaukko huolellisesti kaiuttimen asennusohjeen mukaisesti. Yleensä uppokaiuttimen mukana tulee mukaan sapluuna, jolla saadaan asennusaukko tehtyä todella helposti, joko kiinnittämällä itse sapluunakattoon tai sitten piirtämällä sapluunan avulla ympyrä. Varmista, että asennettava pinta on riittävän tukeva ja kestää kaiuttimen painon ja värin. Uppokaiuttimen kiinnitys ja viimeistely on todella helppoa ja saumatonta. Näissä uppokaiuttimissa, mitä nyt käytetään, eli Revelin ja Golden Earin, niin löytyy tämmönen todella kätevä automaattinen lukitussysteemi, mikä lukittuu kun ruuvataan kiinni. Kaiuttimet on helppo viimeistellä mukana tulevilla kaiutinritilöillä kautta grilleillä, ja ne on myös mahdollista maalata omaan tilaan sopivaksi. Jos uppokaiutin asennetaan kylpyhuoneeseen, saunaan tai ulkotiloihin, niin sitä varten kannattaa valita erityisesti kosteisiin olosuhteisiin suunnitellut kaiuttimet, eli IP-luokitellut. Marek Soundin valikoimasta löytyy myös tämmöisiä, esimerkiksi Revelin Extreme Climate. Uppokaiuttimen asentaminen on tietysti helpointa silloin, kun me tehdään isoa saneerausta tai sitten jopa uudiskohdetta. Ja mitä se uppokaiuttimen asennus nyt käytännössä vaatii, niin tietysti tärkeintä on se kaapelointi ja sitten se paikan löytäminen sieltä katosta ja asennusaukon tekeminen. Mikä sillä voi rajoittaa on tietysti koolaukset ja myös upotussyvyys. Sitä varten meidänkin valikoimasta löytyy monta erilaista uppokaiutinta, joissa joidenkin upotussyvyydet voi olla tosikin isoja, kuten näette tästä. Mutta sitten vaihtoehtona löytyy myös tämmöisiä erittäin slimline-malleja, missä upotussyvyys voi olla reilusti jopa alle 10 senttiä. Uppokaiuttimen asentaminenhan on melko yksinkertainen homma. Mitä se vaatii on tarkkaa suunnittelua ja vähän tietotaitoa rakentamisesta. Jos susta tuntuu, että tää on semmoista asiaa, mitä sä et halua tehdä, niin ei hätää, sitä varten me ollaan täällä. Eli meiltä Marek Soundista löydät täydelliset suunnittelu- ja asennuspalvelut. Ei mitään muuta kuin tervetuloa tänne meidän myymälään keskustelemaan ja katsomaan, mitä voitaisiin tehdä sinne teidän kotiin. Kiitos!